No niin, tervetuloa sovelluksen esittelyyn Screencastiin. Ja tässä nyt olisi tämmöinen peli, jossa pystyy liikkumaan ympäriinsä. Ja siinä on sitten tämmöisiä random generoituja pilviä. Ja pelaajahahmo tuossa juoksentelee ympäriinsä, sillä on tämmöinen animaatio. Ja siinä se nyt sitten vipeltää. Tässä ei oikeastaan pelillisyyttä hirveemmin oo, kunhan vaan sitten osaa väistellä näitä monttuja, että jos tommoseen menee, niin sitten se on kuolemakorjaa ja peli alkaa alusta. Ja tosiaan pelimoottorin ominaisuuksista niin on tämmönen rendering layerit löytyy, että pystytään laittamaan noin pilvet vähän niinku tonne päälle ja semmoista tässä. Ja tästä niin kamerahommasta semmonen, että tää kamera osaa niin kuin itse skalettaa tavallaan tämän pelin niin, että pelaaja näkee aina saman alueen, minkä se pelintekijä on määritellyt. Että jos me lähdetään tästä muuttamaan tätä, niin se näkee aina saman alueen. Ja kamerasta sen verran niin kuin näkyy, niin se tuossa zoomailee ees takaisin, kun pelaajahahmo liikkuu, niin sille saa pelintekijä määrittää sitten tämmösen viewport widthin ja heightin, joka sitten pikseleissä määrittää sen osan, mikä tästä pelialueesta näkyy pelaajalle. Ja semmoista eipä tässä nyt niin kuin kummempaa sitten oo, että seuraavaksi voisi siirtyä tuohon koodin pariin.